Hello! Tällä kertaa leivotaan tällään kylläkin juustokakku, eli vähän joulusempaa. Ja tähän sä tarvitset joulupipareita, margariinia tai voita, maustamatonta tuorejuustoa, tomusokeria, liivotelehtiä, glögitiivistettä, vispikermaa, kardemummaa, kanelia ja appelsiinimehua. Eli ensimmäisenä on taas tää tällään perusjuustokakku juttu, minkä mä oon näyttänyt tuhansia kertoja. Eli murskataan vaan piparit muussiksi ja lisätään sitten sulanut rasva joukkoon ja sekoitetaan hyvin. Sitten tämä piparimössä vaan painellaan siihen vuuan pohjalle, joka on päällystetty siis leivinpaperilla. Mä en nyt näyttänyt näitä kaikkia vaiheita, koska mä oon näyttänyt nää niin monta kertaa. Sen jälkeen laitetaan liivotelehdet likoamaan kylmään veteen, siksi ajaksi kun tehdään noita muita juttuja. Eli nyt aloitetaan tekemään sitä täytettä. Ja ensimmäisenä on tää perus, eli vispataan kerma vaahdoksi, tai vatkataan. Tän jälkeen mä olisin ehkä itse laittanut ne tonne kerman joukkoon nämä seuraavat ainekset, mutta tässä nyt ohjeessa oli, että laitetaan ne erilliseen kuppoon ensin, joten mä tein näin. Eli mä sekoitin tuorejuuston joukkoon tomusokerin, kardemumman ja kanelin. Ainoa juttu, mitä mä en tehnyt tästä ohjeesta oli, että mä en laittanut appelsiinin raastettua kuorta tänne. Mä en tiedä, kuinka merkittävä juttu se oli, mutta mun mielestä toi täyte oli kyllä hyvää. Mut joo, tän jälkeen kun on sekoitettu, niin se kermavaahto ja toi juusto on mausteseos sekoitetaan keskenään. Seuraavaksi kuumennetaan appelsiinimehu ja otetaan ne liuonneet liivotelehdet sieltä kylmästä vedestä pois ja laitetaan ne sinne kuuman appelsiinimehun joukkoon. Tän jälkeen tää liivoteseos sitten vaan sekoitetaan varovasti sille pikkuhiljaa laitellaan sitä, ettei kaikkea kerralla, koska siinä pitää aina laittaa tolleen ohuena nauhana niin sanotusti. Siinä onkin meillä täyte valmis ja se vaan laitetaan tohon piparipohjan päälle ja jääkaappiin vähintään 4 tunniksi kähmettymään. Sitten kun kakku on jähmettynyt sen ainakin 4 tuntia siellä jääkaapissa, niin aletaan tehdä tota punaista kiilettä tohon kakkuun. Ja ensimmäisenä tässäkin laitetaan nyt ne liivatelehdet likoamaan, että ne ehtii vähän liota. Hyvä suomi. Tän jälkeen kiehautetaan vesi ja mä tällä kertaa tein sen tuossa vedenkeittimessä. Tällä välin kun vesi kiehuu, niin voidaan laittaa tota glögiseosta tonne kattilaan valmiiksi. Ei glögiseosta kuin glögitiivistettä. Sitten kun tää vesi on kiehahtanut, niin lisätään ne liivotelehdet sen joukkoon ja sekoitetaan, niin tulee taas liivoteseosta. Sitten me lisätään toi liivoteseos tonne glögitiivisteen joukkoon ja samalla koko ajan sekoitetaan taas, niin kuin siinä kakkujutussakin oli siinä täytteessä, mutta myös tässä sekoitetaan koko ajan. Mä tosiaan sitten lusikoin ton glögijutun tohon päälle, ettei vaan sitten, jos liian kovaa kaataa, niin voi mennä tonne sekaisin ton täytteen kanssa, joten laitoin nyt varman päälle. Sitten ei muuta kuin jääkaappiin jähmettymään taas vähintään 4 tunniksi. Mä ainakin annoin olla ton yön yli, niin oli hyvä sitten. Ja mulla ei tosiaan tosta nyt ihan niin hienoa tullut kuin reseptin kuvassa oli, mutta maku varmasti oli aika samanlainen. Toki jätin sen appelsiinin raastetun kuoren pois. Mutta tosiaan, jos teette itse tätä, niin kannattaa katsoa, että ne reunat siinä täytteen levittämisvaiheessa menee oikeasti tosi tasaiseksi, koska muuten siinä käy vähän tolleen, että se menee tolleen ei niin suorana toi kakkureuna. Mä yritin koristella tota jollain tapaa, kun ohjeessa oli, että kanelitangoilla. Mä olisin, että en mä viitti kanelitankoja ton takia ostaa vaan, kun ei se tukku meille kotikäyttöön. Niin mä meinasin, että noi piparit olisi kivan näköiset, mutta ei ne sit ollutkaan, niin mä otin ne pois ja siihen jäi vähän tollaset pikkujäljet. Mä sanoisin, että tää kakku oikeesti sopii niille, jotka tykkää joulusista mauista. Tää oli tosi hyvää se täyte ja pohja yhdessä. Mä en niin itse tykännyt tosta punaisesta osastossa. Ehkä se johtuu enemmän siis siitä, että se on tollaista hyytelöä. Ei sopinut mulle niin hyvin.
Mutta mulla ei ollut nyt muuta. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Muistakaa painaa peukku ylös, jos tykkäsitte ja haluatte lisää leivontavideoita. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!